Perjantai-aamu. Kello on 7:05 ja eiköhän lähdetä Härmää kohe. No tulepa nyt Ville, niin lähdetään hakemaan jäätelötä. Notta ristus, Härmään saavuttu, teltat kasattu ja auto kaiveltu bussin perältä. Mitäs nyt sit seuraavaksi? Nyt otellaan tiimikaverit paikan päälle ja kasvattaa niillekin kaverina vielä vähän leiriä ja puretaan kamiksia pois kyydistä jos tarvii. Katsotaan vielä, tarviiko autoa mitään, ei sitä pitäisi isompia kyllä puuttua. Viimeiset jutut ja sitten kohti vapaata harjoituksia. Tässä nyt 2-3 tuntia kun alkaa vapaarit ja katastetaan autot, se on vielä joo. Yksi homma. Jokiksi se jännittää enemmän aina nuo leimahan, mutta täällä ei niin hirveetä. No, meinasit kävelemässä radan ympäri ennen kuin? Kyllä pitää käydä. Se on aika rutiinialue. Käy kiertämässä eri vapaata harjoituksia. Eikö me kohta lähdetä hilpaisemaan rataa ympäri? Kyllä. Katsotaan sitten vehkeet kuntoon. Kyllä. Siitä se starttailee. Kyllä. Härmä. Tää vähän kallis. Ei ihan sujattu.
ekat vapaat harjoitukset veetty ja oliko näette vesiletku antaa? Joo, lemmarin vierestä vesiletkuun pieni vekki ja vähän työnti vettä ulos. Toivotaan, että ei ole mitään sen vakavempaa, että lämmöt ei ihan mahdottoman korkealla kerennyt käydä. Onneksi oli vaan pari kierrosta, mutta jätkät laittaa kuntoon ja sitten katsotaan, että ei ole mitään muuta vaurioa tullut. No niin, ei muuta kuin uutta letkua ja kohta seuraavalle kierrokselle. Kyllä. Nyt olisi perjantain vapaat harjoitukset ajettu ja fiilis on ihan hyvä. Märkä keli oli ja vesikeli. Ja ekalla oli vielä aika maltillinen tuo vesisaa, että märkä rata oli ja vettä seisoi kyllä raalla, mutta tuo toinen oli jo sitten ihan hirveä, että ei oikein ajamisen kanssa mitään tekemistä, mutta silti on ihan hyvä fiilis ja lähöt onnistuu. Vähän haettiin rajoja viimeisessä nyykähti sitten ihan reilusti, ettei pysty ihan niin matalilla lähtemään, mutta kaikki ok ja nyt katsotaan kaikki pultit on kiinni ja muutenkin huomista varten valmiiksi. Iltahuollot ja iltapalloa, katsotaan mitä Ville meille tänään tekee. Apulaishuoltopäällikkö V. Vepseläinen. Jesse tuossa äsken sanoi, että sä kokkailet meille jotain herkkuja tänä iltana, niin mitäs meillä on iltapalan menyyseen tänään kuullut? Ja me pitäisi sitä makkaraperunet. Eli ihan sillä perinteisellä, kyllä, mutta hyväksi todella. Kyllä. No. Mitä sitä vanhaa hyvää muuta? Just näin. Peetu Piira, rippikoulut käyty ja Härmään saavuttu. Miten on päivä mennyt ja miltä testiajot tuntui tänään? No päivä on mennyt ihan hyvin. Vettä nyt on aika paljon satanut, että se nyt just alkoi kuivumaan. Että se toi pienen haasteen sillä, että rata oli aika outo vesisateella, että nuo sorapaikat oli tosi liukkaita ja sitten asfaltti oli jopa yllättävän pitävä. Että se toi niinku aika paljon haastetta siihen, että miten auton kanssa ajaa eri kohdissa rataa ja miten niinku saa parantaa omaa ajoa, mutta auto tuntuu ihan hyvältä ja sitten huomenna jatketaan. Huomenna aamusta kuivaa ja iltapäivällä vähän lupas sateita, mutta eiköhän se siitä, että toivotaan, että huomenna menee hyvin. Eli hyvillä mielin kohti huomista. Kyllä. Palataan huomenna sitten. Palataan. Mitäs täällä näin? Nyt olisi kuraat pesty vappaiden harjoitusten jälkeen autosta pois ja kaikki katsottu, pultit ja systeemit huomiselle
huomista varten valmiiksi. Ja ei mitään, vähän tehtiin iltapalloa siinä ja kelikin selkeni, että nythän tää on kun morsihan tää keli taas. Huomennahan se on arvotus mikä keli se on. Mennään sen mukaan mikä keli on. Ei oo väliä. Vois paistaa välillä aurinkokin. Keli näkee huomenna vasta mikä se on ja mennään sen mukaan. Ja nyt lähdetään nukkumaan hyvät yöunet ja ollaan aamulla valmiina nostamaan kytkintä. The next day. Jes. Warm-up rykästy. Miltä tuntui auto, miltä tuntui rata? No huomattavasti kuivempaa oli ainakin kuin eilen, että vielä oli sorat oli melko liukkaita, mutta päästiin jo vähän edes kuivemmalla päästämään. Ja auto tuntui kyllä hyvälle, ei siinä mitään. Koko ajan varmasti kuivaa nuo soratkin ja eiköhän me ainakin ensimmäinen ja varmaan toinenkin alkuerää päästä kuivalla ajamaan. Sitähän se näyttää iltapäivälle ukkoskuuroa ja saetta. Se muuttaa sitten peliä, mutta toivotaan, että se ei tulisi sitten kesken erään. Että saataisiin kaikille tasapuoliset ajat ja ei se sotkisi tätä tämän päivän kilpailua. Autosta on katsottu kaikki läpi taas ja noin tunti, niin lähdetään rykäisemään ensimmäinen alkuerä ja siitä se lähtee Härmän osakilpailu käyntiin.
nyt olisi eka alkuerä ajettu ja sieltä tuli toiseksi nopea aika. Oli aika tiukka tuo meidän eka erä, että siinä oli lähdössä vähän tilannetta, mutta kaikki meni hyvin ja vähän jarrujen kanssa oli vähän ongelmia, että meinas hävitä nesteet kiehua, mutta pitää olla vähemmän jarrulla toisessa alkuerässä ja ei muuta. Nyt kasteli raa, että katsotaan vielä kerkeekö kuivua meille vai ei, mutta mennään tilanteen mukaan ja ei muuta kuin kytkintä ylös kohti toista alkuerää. Lounastauko ja ai mitkä herkut meillä taas täällä on. No niin Jesse, lounaat syöty, toinen alkuerä ajettu. Semmosen sadekuuron löi kyllä ennen toista alkuerää, että en tiedä olisiko veneellä päässyt nopeammin kuin eskortilla tuolla radalla. Että mitä mietteitä jäi tuossa toisesta vedosta? No se sattuu huono tuuri tällä kertaa meille, että olisi pitänyt pystyä silti parempaa. Ei tullut ajamista mitään ja lähtö meni ihan mönkään, mutta olosuhteet on vaihdellut nyt. Ekassa alkuerässä oli toisilla huono tuuri ja nyt oli meillä, että toivotaan nyt tää viimeinen, että päästä vetämään kaikki samassa olosuhteessa ja sitten jaetaan finaalipaikat. Vielä ei ole peli menetetty, nyt vaan toivotaan ehjää kolmatta alkuerää, niin saatais vielä hyvät, mahdollisimman pienet pisteet siitä, niin päästäis A-finaaliin ja mahdollisimman eturiviin, mutta katsotaan, kohta ollaan viisaampia, ei muuta kuin puita.
peliä tarvita. Muuta näyttää. Jesse kolmansista alkueristä nopea aika ja eturivipaikka A-finaaliin. Millä mietteellä tästä kohti finaalia? Joo, kolmas alkuerä meni kyllä ihan nappiin, että aika tarkalla oli lähtö, ettei stumpannut ja. Mutta siitä pääsi kärkeen ja sitten vaan ihan nokkaeellä yritti vaan mahdollisimman rauhassa ajaa, että ei vaan tuu virheitä ja sieltä tuli nopea aika, että nyt oli olosuhteet sitten taas silleen suht tasapuolista. Ehkä meille kuivi sitten pikkusen kun oli viimeinen alkuerä, mutta ei sitä ainakaan tuolla raalla huomannut. Oli pirun liukasta ja sitten liejua tuo asfaltit täynnä, mutta. Nyt taas odotellaan, että mikä keli se on finaalissa. Pisteet riitti finaali eturiviin ja lyövään kaikki peli, että pystyttäisiin nousta päivän päätteeksi korkeammalle. Peetu, tämmönen pikku ylläri täältä. Alkuerät takana, miten on päivä mennyt? No, ollut vähän omia haasteita ja huonoa tuuria tässä. Että ensimmäisessä alkuerässä niin tuplakeltaista oli parissa kohtaa ja tuntui itse, että olisi hyvä aika tulossa, mutta sinne kun joutuu hiastaan, niin siinä häviää aikaa. Ja toisessa alkuerässä niin lähdettiin, just kun meidän lähtö oli, niin vettä alkoi tulla ihan kaatamalla. Siitäkin hävittiin taas aikaa niihin edellisiin lähtöihin. Ja nyt kolmannessa vähän oli puskuongelmaa auton kanssa ja keli on todella raju. Että vähän omia ajovirheitäkin tuli, mutta B-finaali keskiriviltä, sieltä yritetään päästä A-finaaliin. Sieltä lähdetään syöttämään. Paljon tsemppiä. Kiitos. Janne Viitikko, 2 VDRX-luokan alkueristä voitto ja tästä kohti finaalia. Miten on päivä mennyt ja millä fiiliksillä kohti finaalia? No hyvin on mennyt ja no, hyvät fiilikset on vielä ainakin toistaiseksi. Katsotaan tuossa finaalin jälkeen, että rupeeko se hymy hyytymään vai pelkö kulmahammas paistaa. Autoon ollaan oltu tyytyväisiä varmasti. Miten rataolosuhteet? Hyvin vaihtelevat ollut tänään päivällä, niin tuottaako ongelmia johonkin suuntaan säävaihtelut sulle? Ei mulla ongelmia se suhteen on, mutta on tosi haastavaa kyllä, että auto menee välillä liitään mihin sattuu. Tsemppiä paljon finaaleihin. Joo, kiitos. Come on, Peetu!
ollaan tulossa. Rolle ikäheimo. tehdä kovin ratakierroksessa katsialotuksessa. Hän oli äärimmäisen nopeassa kuivalla kevyttämään. Oli. Hopeasialle tänään autocrossissa Jesse Silvasti Porteikko. Menikko Konneveden moottorikerhourheilun autoilija. Autoilija. Sillä on valokuva. Ja sitten Jesse Silvasti Fordilla Gardalimiehenä täällä näitten niin sanottujen tuppariautojen joukossa kakkossia. Miten summaisit tämän päivän? No, kyllä ihan saatana oli. Monenmoista olosuhdetta oli tässä ja aika haastavaa oli varsinkin se toinen alkuerä, että ei ole hetkeen tullut kyllä kisan aikana noin paljon vettä, mutta siitä se levittiin ja kolmas meni siististi kolmas alkuerä ja finaalissa niin ihan hyvä startti ja siisti finaali muutenkin, ei se ole ollut oikein ohituspaikkoja eikä sitä päässyt lisää lenkkiäkään hyödyntämään. Ihan siisti finaali ja tyytyväinen on. Auto ehjänä ja pokaalit on kotiin viemisenä. Kyllä, tosi hyvä viikonloppu. Kiitos, onnittelut. Kiitos. Ja sitten Ja 2 VDR:ssä päivän voittaja Janne Viitikko porollaan. Toyota Corolla Konneveden moottorikerhourheilun autoilija. Sitten taas aplodeja ja valokuvien nappimisia. 2 VDR:stä top 6 tänään. Janne Viitikko, se oli tänään niinkö jackpot tässä 2 VDR:ssä. No joo, nyt on hyvä lähteä seuraavaan kun niin karkumatta. Nyt olisi finaali ajettu ja ihan hyvä lähtö. Rolle nyt meni siitä maisemaa ja sen perään sitten. Ja, no Jonttu kierti ulkopuolelta ekassa kurvissa, mutta se lähti heti jokerille, että pääsi takaisin Rollen perään. Ja sitten ei mitään ihmeitä kyllä finaalissa, että hyvin pysyttiin siinä ihan iskuetäisyydellä. Sitten ei ollut oikein mahdollisuutta sitten mennä jokerillekaan aikaisemmin, että vettiin sitten Rollen peräkkään jokeri ja kakkosena maaliin. Että on tosi tyytyväinen kyllä sille, että oli hankala päivä, olosuhteet vaihteli tosi paljon ja eikä ollut kaikille tasapuolisetkaan, että meillä oli huonoa tuuria, mutta välillä oli hyvääkin tuuria, että tää on kyllä tosi hyvä kakkosia, ollaan tyytyväisiä ja haluan kiittää kaikkia yhteistyökumppaneita ja tänään tiimi toimi kanssa hienosti, niilläkään ei ollut ihan helppoa tulla Liejussa maata ja putsata autoja ja renkaita ja muuta ja kyllä huippu viikonloppu ja nyt pidetään 5 viikkoa huilia ja sitten jatketaan Oulussa. Näihin kuvien tunnelmiin niin nähdään ensi kerran Oulussa. Tykkää videosta, kanava tilaukseen. Härmä episodi oli tässä, Oulussa jatkuu.